laitoksen valtakunnallisesta kyselytutkimuksesta. Tutkimuksen mukaan tuoreiden kasvisten käyttö ja vapaa-ajan liikunta ovat keskimäärin lisääntyneet. Naiset syövät aiempaa vähemmän leipää. Varsinais-Suomen poliisi varoittaa uudesta huijausyrityksestä, jolla rikolliset yrittävät saada pankkitunnuksia käyttöönsä. Ihmisten sähköposteihin on tullut joulukuun aikana poliisin nimissä lähetettyjä viestejä, joissa väitetään, että poliisi epäilee viestin vastaanottajan verkkopankkitunnusten joutuneen kopioiduksi. Viestissä pyydetään vastaanottajaa käymään lähimmällä poliisiasemalla tai lähettämään verkkopankkitunnukset sähköpostilla. Varsinais-Suomen poliisista kerrotaan, että poliisi ei ole viestiä lähettänyt. Poliisi muistuttaa kansalaisia, että tällaiseen viestiin ei missään tapauksessa pidä vastata. Viestin saaneita henkilöitä pyydetään tekemään rikosilmoitus asuinpaikkansa poliisille. Kemissä syyskuussa sattunut räjähdys olisi voinut aiheuttaa kuolemanvaaran jopa yli puolen kilometrin säteellä. Poliisin esitutkinnan perusteella kemiläisessä autotallissa oli yhteensä useita kymmeniä kiloja sodanaikaisia räjähdysaineita. Tapauksessa kuoli yksi ja loukkaantui toinen kemiläismies. Miehet olivat purkamassa granaattia, kun se syttyi. Ammus ei kuitenkaan räjähtänyt, vaan siinä tapahtui räjähtävä palaminen. Poliisi on tutkinut tapausta räjähde- ja ampuma-aseen rikoksena. Joululiikenteestä odotetaan rauhallista. Viranomaisten mukaan liikenne jakautuu 4 päivälle perjantaista maanantaihin. Liikennevirasto odottaa eniten liikennettä perjantaille ja maanantaille, mutta pahoja ruuhkia ei pitäisi silloinkaan syntyä. Ensimmäinen joukko joulunviettäjiä lähtee todennäköisesti liikkeelle perjantaina 5:30. Yle Radio Suomi, ajan tasalla.